Thailand di menni vähän. Vähän miten menni. Rip mun öön rahet. Örningsit. Mitä? Mitä? Ei toi mitä? Karke sekos se. Ensimmäinen tappu. Ei toi oo totta! Tää. Mä... Nyt se on ihan mankelissa. Musta tuntuu, että mun sydän ekaa kertaa elämän aikana alkoi just hakkaamaan. Musta tuntuu, niin kuin näinä hetkinä niin kuin ymmärtää sen, että niin kuin sydän ei ole hakannut aikaisemmin, kun nyt alkaa hakkaamaan, tiedätkö? Mä sain tuolta Visupatelta tonnin donaten. Se oli jo aikaisemmin pistänyt vaikka mitä. Niin. Tonnin donate.